Tervehdys toverit. Olen tässä pitkään, varmaan muutaman vuoden ajan teille kertonut, että olen ollut tekemässä peliä. Ja sain sen eilen valmiiksi ja haluaisin sen nyt esitellä. Mutta tämä ensimmäinen peli on hieman erilainen kuin itse kuvittelin ja ehkä Arille ja Timolle mieluinen yllätys tai voi olla sellainen itkupotkuraivari yllätys, en tiedä, tarina ei kerro, mutta se itse asiassa syntyi kokonaan eilen illalla. Se tehtiin alusta loppuun, kuvat rendattiin itse, mallit oli haettu internetistä, eli niitä ei ole mallinnettu, mutta ne on rendattu ja asemoitu ja laitettu. Mutta ehkä mennään tähän pelin esittelyyn nyt seuraavaksi. Pelin nimi on Rotta, ilmaisepeli. Se on nyt 0.86 beta-versiossa. Ja Rotta-nimi tuli siitä, että rottahan nakertaa. Ja ilmaisekilpailussa, kun ammutaan aina, niin sullahan vaan se pistesaldo kasvaa, kun sä osut hyvin. Mutta tässä on myös vastustajilla mahdollisuus tiputtaa sinun pistesaldoa. Ja säännöt on yksinkertaiset, mutta niitä on kumminkin olemassa. Ja jos katsellaan tätä, me ollaan nyt Illustratorissa ja mä vähän zoomaan tätä koko tilaa. Tässä tämä alue on tänne mustan alareunaan, tänne valkoisen yläreunaan asti 2 metriä, 90 senttiä leveä, eli jokainen objekti on täällä noin 20 senttiä korkea. Jos tämän alaosan ohjeistuksen jätetään pois täältä, niin silloin se on 1,80 metriä korkea, kohtalaisen iso. Eli voi ampua aika pitkänkin matkan päästä. Täällä on hyvin tarkasti rendattu. Tämä on pelkästään failina yli 2 gigaa tämä tiedosto, mutta täällä on ihan yksityiskohtaiset näkymät viskipulloihin ja sinisiin pillereihin ja kaasupulloihin. Täältä jopa kaasupullostakin löytyy ihan luettavaa tekstiä. Mutta jos katsotaan rotan sääntöjä täältä näin vähän tarkemmin, niin teidän ei tarvitse lukea täältä näin, mutta peli alkaa silleen, että tämä on tehty 2-5 pelaajalle. Jokainen pelaaja ampuu vuorotellen yhden laukauksen etukäteen ilmoittamaan maaliin. Eli täältä valitaan joku vaikka, että ilmoitetaan, että ammun Atarin joystickiin. Ja jos sä osut Atarin joystickiin, mihin kohtaa tahansa, sä saat 1 pisteen. Jos sä ammut valkoiselle, niin pisteitä on 0. Mutta jos sä osut siihen toiseen maaliin, mihin sä oot ilmoittanut, sä saat 1 miinuspisteen. Mutta sä voit myös ilmoittaa tästä, että jos valitset vaikka haulikon patruunan ja ilmoitat, että osut tähän nalliin, niin silloin sä saat 3 pistettä. Mutta jos et osu siihen nalliin, niin silloin pisteitä tulee 0, eli voit pelata varman päälle. Ja jokaiseen maaliin saa ampua vain kerran. Ja jokaisen laukauksen jälkeen vaihtuu vuoro. Mutta miten vuorot sovitaan? Täällä keskellä on tällainen tähtäinkuvio. Näyttää yksinkertaiselta, mutta tämäkin on itse asiassa aika yksityiskohtainen, että tämä on rendattu varjoineen kaikkineen. Mutta tähän kuvioon aluksi ammutaan se, kuka ampuu tarkiten, aloittaa. Ja se, kuka ampuu huonoiten, on viimeinen. Ja viimeinen on myös
kirjanpitäjä, eli silloin täytyy merkata ne maalit, minne on ammuttu, kuka on ampunut ja mikä pistesaldo paperille. Ja sitten hoitaa sitä plus-miinus laskutoimitusta. Mutta mistä tämä rottanimi tulee, niin täällä on säännöt alareunassa, pelin säännöt on täällä. Niin täällä on osio, että pelaaja voi halutessaan myös vähentää toisen pelaajan pisteitä ampumalla toisen reittäin maalin. Tämä pitää ilmoittaa etukäteen, mikä ja kenen ampumakohde. Osumasta vihollisen kohteeseen vähennetään toiselta pelaajalta 1 piste. Ampuja ei saa pisteitä ja vuoro siirtyy seuraavalle. Ja jokaisesta tällaista toisen reittämään kohteeseen, niin siihen voi ampua vain kerran. Eli niin vähentää pisteitä. Eli tämä on niin peliaika on rajallinen. Täällä on 50 kohdetta. Niin se ei kestä ikuisuuksia tämä peli. Mutta tässäkin voi käyttää myös täsmäosumaa. Eli ampumalla vaikka tämän punaiselle alueelle tähän avaruusseikkailu 2001 supertietokoneen silmään. Ja silloin lähtee 3 pistettä. Eli tässä on myös mahdollisuus parantaa, tai jos joku on liian hyvä, niin muut voi käydä dissaamaan sitä, että alaspäin. Mutta täällä on sitten alanurkassa on tällainen ekstra paikka, millä on hieman eri sääntö. Eli osumalla tähän punaiseen, eli jos tekee pienenkin viivan tähän, saa 5 pistettä. Ja tähän saa ampua niin kauan, jokainen vuorollaan yrittää, että tätä 5 pistettä. Mutta jos joku sen saa, niin sen jälkeen tämä paikka on pois pelistä. Eli tässä niin pelin säännöt yksinkertaisuudessaan, ja nyt tietysti riippuu aseista ja ampujien osaamisesta, peli on, tästä tulee helppo tai vaikea tai raastava. Mutta sen takia tämä on vielä beta-vaiheessa, että täytyy vähän kokeilla ja sitten hienosäätää mahdollisesti näitä sääntöjä, niin tämä on nyt Pyhtäällä käytettävissä, ja sitten sen jälkeen kun jos tämä nyt on hauskaa tai edes kivaa, niin mä laitan tämän vapaaseen jakeluun alkaen teidän ampumaseuran, eli Timon ja Arin ampumaseuran kautta tämä tiedosto, korkea resoluutio, sen jokainen voi tulostaa sitä tai tulostuttaa, jos haluaa, niin käyttää. Ja tätähän voi tehdä sitten eri kokoa, mutta tämä koko, millä mä nyt aloitan, niin se on tarkoitettu siihen puuliiterin seinään niin tällä 2 metrin korkeuteen, eli sitä voi ampua sieltä yläpihalta hyvillä aseilla. Ja jos homma ei toimi, mennään lähemmäs, ja homma toimii, niin mennään kauemmas, tällä mennään. Mutta tässä on nyt Harrin ensimmäinen peli, että mä oletin, että tästä olisi tullut ihan erilainen pelistä, mutta tällaisen mä sain eilen aikaan, että mä tein tämän tietenkin työaikana, loppupäivästä aloitin sen siinä 2 jälkeen ja sitten se oli 4 jälkeen jossain vaiheessa ja jatkoin sitten tänään töissä, kirjoitin ohjeet ja Teemulta kyselin neuvoa, että mä aluksi ajattelin laittaa nämä kuvat tuolla Photoshopissa, mutta se olikin järkevämpää, että mä rendasin nämä jokaisen 30 senttiä kertaa 30 senttiä kokoiseksi, missä on aika paljon tai tyhjää tilaa ympärillä, että nämä varjot toimii. Sen jälkeen toin nämä 50 kuvaa Illustratoria ja aluksi koitin automatisoida, mutta eihän nämä automaatilla mene, vaan nämähän piti laittaa stokastisesti tänne, eli niin kuin sommitella. Ja nyt on aluksi tämmöinen sommittelu ja säännöt niin katsotaan miten peli etenee ja miten tämä toimii.
Mutta pelifirma on tästä tulossa. Tämä ei ole kaupallinen tuote, tämä lähtee ihan vapaaseen jakeluun ja kuvathan ei ole minun tekemiä, mutta nämä on ihan vapaalla lisenssillä nämä 3D-mallit, niin tässä ei ole sinällään mitään edes tällaisia niin kuin copyright-ongelmia, mutta palataan tähän sitten aseiden kanssa pyhtäällä ja katsellaan peliä, mutta kuten sanottu, niin tänään 31. päivä toukokuuta 2016 Rotta 0.86 beta on esitelty. Tällä mennään, niin ei muuta kuin hyviä laukauksia ja oppikaa nörtymään.